Tätä miestä me ajamme takaa. Hänen nimensä on Virtanen. Ystävämme ovat olleet paskalla 3 päivää. Tässä sähkösanomassa sanotaan, että miehilläni on bulimia. Tässä saatana. Intia. Intia. Maam. Onpa iso kyrpä. Intiassa on paljon isoja kyrpiä, eikös vain prinsessa Romi? Vitun paska. Aivan niin. Juokse, bulu, bulu, bulu. Kusiassa ollaan. Olen Eversti Rehti. Ette ole. Vitun huora. Sääst. Peräre. Ai perkele. Vai vittu. Vähältä piti, ettemme hukkuneet. Munakarvan varassa se oli. Oja. Oletteko te Phileas Fogg? Olen. Hei, mitä tämä on olevinaan? Tiko, hyi, syys. Puolustusasianajaja sisään. Syyttäjät astukoot paskaan. Syytetyillä on puheenvuoro. Minä... Hiljaa! Herra tuomari. No mitä? Tuuli näyttää tyyntyneen. Eikä savupiipustakaan tupruta savua. Mitä vittua te täällä teette? Merisaiasire. Anna minulla runkata rauhassa. Oi! Saas. Vittu!